Hello, hello, ladies and playboys. Tämmöistä tää on, kun katsot, kun Barssa pelaa Getafea vasta. Mies on ihan loppu vittu. Tämmöistä tää on, kun mies katsoo kaksi kertaa kaudessa Getafe-boolia. Ja tää on nyt Barsalle, mitä 8 peliin, niin 1 voitto, 4 häviöä ja 3 tasuria, jotain semmoista. Niin tämmönen ei vaan niin ole hyväksyttävää. En mä tiedä. Ja samaan aikaan me ei olla 4 vuoteen me ei olla voitettu Getafea vieraissa. Niinku, mitä? Voitetaan Reali, Petisi, ihan mennen tulle ja sitten tulee joku Sitten tulee joku Getafe, niin ei niinku. Äijät ei taas osaa niinku pelata. Olihan meillä taas paikkaa, mutta ei vaan niinku me. Niinku sä et voi antaa näille niinku yhtään maali. Jos on ekan puolen jälkeen tasan, niin kun ei ne ei pelaa futista. Nämä pelaa ihan jotain muuta. En mä tiedä. Reali voittaa huomenna, niin me ollaan 7 pistettä perässä. Me oltiin 2 kuukautta sitten vai kauan, niin me oltiin 10 pistettä johdossa. Niin näin ei vaan voi käydä. Kai ne paukut on pikkuhiljaa laitettua sinne Champperiin. Mä en tiedä, että on tämmönen nopea vaan reagointi tuohon matsiin, mutta en mä tiedä. En mä tiedä. Mä vaan laitoin ton kameran päälle ja rupesin kuvaan. Tämmönen tässä nyt tuli. En mä oikein tiedä, miten analysoida muuten tota. Sä et vaan voi, sun pitää tehdä se maali. Niin kuin me tehtiin alussa. Mut sit sä et voi antaa sitä maalia niille. Koska sit se ei ole enää futista sen jälkeen, kun ne pelaa sitä aikaa koko ajan ja koko ajan tulee jotain ihme rikkeitä. Enkä mä en tiedä, miten me ei saatu pilkkua siitä, kun sä otti Kundei niin kuin näin kiinni. Tälleen otti kiinni. Niin miten siitä ei tule pilkkua? Se pallo vielä niin tuli sinne takatolpalle. Ei se Kundei nyt olisi siihen varmaan ikinä kerennyt, mutta en mä.